Vaaleanpunaista iltaa. Vaaleanpunaista. Makutestissä tänään on Klipperin mansikkalimska. On normaali sokeriversio ja sitten on lightiversio. Niin maistetaan taas nyt molempia. Mitä ne maistuu? Sitten oli halvinta mahdollista suklaata, mitä kaupasta löytyy. Mitä maksoi? 67 senttiä. 67 senttiä espanjalaista suklaata. Tämäkin on hyvin pinkkiä. Hyvää oli, makeeta. Joo, on ihan positiivinen. Tosin tuolla hinnallahan nyt saa kaupastakin, Suomestakin halpissuklaata. Joo, Lidlin suklaat on esimerkiksi ihan hyviä hintalaadultaan. Ja väri on nyt ainakin aivan sama. Maistetaan nyt sitten. Säänsä sokeria, niin mä olen mitä. Tosi esanssia. Joo, laitti ei ole niin semmoista, jossa semmoinen suutuntuma ei ole sellainen yhtä paksu. Siihen tulee selvän jälkimakuna se mansikka tästä sokeriversiosta. Joo, mutta molemmat on oikein hyviä, oikein semmoisia kesäisiä janojuomia. Joo. 3/5 annan minä. Joo, 3,5/5 annan mä. Tää on oikein semmoinen taas blandiksena tosi mahtava. Kyllä. No niin, näin.